Hei ja tervetuloa mukaan. Tänään me pureudutaan tosi mielenkiintoiseen aiheeseen. Meillä on käsittelyssä suomalainen opas, joka tarjoaa 80 eri näkökulmaa tekoälyyn. Ja tämä on suunnattu ihan erityisesti niille, jotka toimii nuorten parissa, mutta rehellisesti sanottuna tämä koskettaa meitä kaikkia. Tavoitteena on siis hahmottaa, miten tekoäly ihan oikeasti, siis ihan käytännössä vaikuttaa meidän elämään. Joten eiköhän hypätä suoraan syvään päähän. Aloitetaan aika päräyttävällä kysymyksellä, joka on napattu suoraan tästä oppaasta. Eli onko tekoäly uusi Jumala? Aika kova väite, eikö? Mutta mietitäänpä hetki. Ihan niin kuin jumalat aikoinaan, niin nykyään tekoäly herättää meissä tosi voimakkaita tunteita. On pelkoa, on ihailua, kunnioitusta. Se tuntuu jotakin meitä suuremmalta ja voimakkaammalta, ja se pakottaa meidät miettimään, että mikä tekee ihmisestä enää ainutlaatuisen. Okei, eli ihan ensimmäisenä meidän on pakko purkaa vähän tätä myyttiä, joka tekoälyn ympärillä pyörii. Eli otetaan siitä pois kaikki sen mystiikka ja sci-fi-hömpötys ja katsotaan, mistä siinä oikeasti on kyse. Tässä se tulee ehkä selkeämmin esiin. Eli myytti vastaan todellisuus. Me helposti ajatellaan tekoälyä jonain kaikkivoipana, itsenäisenä tietoisuutena, vähän niin kuin Terminaattori-leffoissa. Mutta todellisuus, se on jotain ihan muuta. Se on pohjimmiltaan todella kehittynyttä tilastollista hahmon tunnistusta. Ei siis mitään tietoisuutta, vaan puhdasta matematiikkaa ja datan pyörittelyä. Tässä on muuten aivan loistava kiteytys eräältä 19-vuotiaalta nuorelta. Loppujen lopuksi kyseessä on vain todella kehittynyt autocorrect. Siis miten hyvin sanottu. Tämä palauttaa koko homman takaisin maan pinnalle. Ei mitään taikuutta, vaan työkalu, joka yrittää arvata seuraavan sanan tai seuraavan kuvion todennäköisyyksien perusteella. Ihan kuin sun puhelimen tekstin syöttö, mutta vain potenssiin 1000. Ja kun me puhutaan nykypäivän tekoälystä, me tarkoitetaan yleensä just tätä, generatiivista tekoälyä. Mitä se tekee? No, se on vähän kuin superlaturipapukaija. Sille syötetään ihan käsittämätön määrä dataa, siis tekstiä, kuvia, ääntä, ihan kaikkea internetistä, ja se oppii siitä kaikenlaisia malleja ja säännönmukaisuuksia. Ja sen jälkeen se pystyy luomaan uutta sisältöä, joka jäljittelee sitä, mitä se on oppinut. Eli se on äärimmäisen tehokas matkija, mutta se ei varsinaisesti ymmärrä tai luo samalla tavalla kuin ihminen. Ja tässä tullaan ehkä yhteen koko homman tärkeimmistä, mutta vähiten puhutuista puolista. Me ajatellaan, että tekoäly on joku itsenäinen kone, joka vaan toimii. Mutta ei. Totuus on, että jokaisen tekoälyn takana on ihan valpava, näkymätön armeija ihan oikeita ihmisiä. Mitä nämä ihmiset sitten tekee? No, ensinnäkin on datan merkitseminen. Joku on ihan oikeasti käynyt läpi miljoonia kuvia ja merkinnyt, että tässä on kissa ja tässä on liikennemerkki, jotta tekoäly oppisi tunnistamaan asioita. Sitten on sisällön moderointi. Ihan oikeat ihmiset joutuvat katsomaan läpi kaiken sen karmean ja haitallisen sisällön, jota tekoäly ei osaa suodattaa pois. Ja se on muuten todella rankkaa hommaa. Ja tietysti kaiken tämän lisäksi ihmiset suunnittelee, rakentaa ja asettaa ne tavoitteet ihan jokaiselle tekoälyjärjestelmälle. Eli ilman tätä ihmistyötä koko paletti romahtaisi. Okei, eli nyt kun on vähän purettu tätä myyttiä, niin siirrytään katsomaan sitä isoa kuvaa. Eli miten tämä teknologia oikein keskustelee meidän yhteiskunnan kanssa ja miten se muovaa meidän maailmaa just nyt. Tämä professori Laura Ruotsalaisen sitaatti on ihan napakymppi. Eli tekoäly ei itsessään tuota vinoomia, se vain heijastaa yhteiskuntamme vinoutunutta todellisuutta datan kautta. Tämä on niin tärkeä pointti. Tekoäly on siis peili. Se ei itse keksi rasismia tai sovinismia tai mitään ennakkoluuloja. Se oppii ne siitä datasta, jolla me sitä ruokitaan. Ja se data tulee, meidän yhteiskunnasta, kaikki ne vikoineen. Ja tästä päästäänkin sääntelyyn, koska sillä yritetään ohjata tätä kehitystä. Ja on tosi kiinnostavaa nähdä, miten eri arvot näkyy eri puolilla maailmaa. Tässä nähdään selvä ero Yhdysvaltojen ja Euroopan unionin välillä. Jenkeissä päin on vahvasti vapaudessa, sananvapaudessa ja kaupankäynnissä, ja tavoitteena on puskea innovaatiota eteenpäin. Meillä taas täällä EU:ssa lähtökohta on ihan eri. Keskiössä on ihmisten perusoikeudet ja turvallisuus, eli halutaan rakentaa luottamusta ja hallita riskejä, vaikka se vähän hidastaisikin kehitystä. Ja yksi ihan ehdottoman tärkeä suojakeino tässä kaikessa on tämä periaate human in the loop, eli ihminen pidetään mukana päätöksenteossa. Ja tämä on ihan elintärkeää erityisesti aloilla, joissa panokset on kovat. Puhutaan siis vaikka terveydenhuollosta, oikeuslaitoksesta tai koulutuksesta. Ajatuksena on, että kone voi olla apuri, se voi antaa suosituksia, mutta se lopullinen sana, se päätösvalta on aina ihmisellä. Kone on työkalu, ei tuomari. Okei,
siirrytään seuraavaksi aiheeseen, joka koskattaa meistä ihan jokaista joka päivä. Nimittäin algoritmien vaikutusvalta. Tämä on se tapa, miten tekoäly on hiipinyt meidän arkeen, muokkaamaan meidän digitaalista elämää ihan huomaamatta. On olemassa aivan loistava termi tälle ilmiölle, jonka on lanseerannut professori Neil Lawrence. Se on kognitiivinen sokeri. Miettikääpä sitä hetki. Kognitiivinen sokeri. Se on vähän kuin pikaruukaa tai karkkia meidän aivoille. Miten tämä kognitiivinen sokeri sitten toimii? No, homma menee näin. Somealustojen koko bisnesmalli perustuu siihen, että me vietään siellä mahdollisimman paljon aikaa, koska silloin ne voi näyttää meille mainoksia. Ja miten ne saa meidät koukkuun? No, niiden algoritmit on viritetty tunnistamaan just se sisältö, joka aiheuttaa meissä voimakkaan ja välittömän reaktion. Joku shokeraava uutinen, söpö kissavideo, raivostuttava kommentti, ihan sama mikä, kunhan se herättää tunteita. Ja se on just kuin sokeri, antaa nopean mielihyvän ja saa sut haluamaan lisää, vaikka se ei pitkän päälle olisikaan mitenkään ravitsevaa. Ja tässä se pointti onkin, ihan kuten tutkija Hannu Toivonen sanoo. Kyse on rahasta. Koska palvelut rahoitetaan mainoksilla, niiden on pakko näyttää meille mahdollisimman koukuttavaa sisältöä. Ja lopputulos on se, että se kuva maailmasta, jonka me saadaan meidän somesyötteiden kautta, se voi olla todella vääristynyt. Ja tämä johtaa meidät suodatinkupliin, joissa on oikeastaan kaksi puolta. Se on vähän kuin kolikko. Toisaalta on se ilmiselvä riski. Me lukitaudutaan omiin kaikukammioihin, yhteiskunta polarisoituu ja meidän kuva todellisuudesta vääristyy. Mutta, ja tämä on tärkeää muistaa, on myös se toinen puoli. Nämä kuplat voi olla myös todella tärkeitä ja voimaannuttavia turvapaikkoja. Ajatellaan vaikka jotain marginalisoitua ryhmää, jolle se oma verkkoyhteisö voi olla ainoa paikka löytää vertaistukea ja ymmärrystä. Okei, nyt kun on käyty läpi myyttejä, todellisuutta ja vaikutuksia, niin herää tietysti se tärkein kysymys. Mitä ihmettä meidän pitäisi tehdä? Mitä taitoja me tarvitaan, että me pärjätään tässä tekoälyn muovaamassa maailmassa? Ja vastaus on tässä. Algoritminen lukutaito. Tätä voi pitää ihan uutena välttämättömänä kansalaistaitona, ihan samalla tavalla kuin perinteistä lukutaitoa. Se tarkoittaa sitä, että me ymmärretään edes perusteet siitä, miten algoritmit toimii, tajutaan niiden heikkoudet ja rajoitukset ja ennen kaikkea, että me osataan suhtautua kriittisesti siihen, mitä ne meille syöttää. Ja tähän liittyy vahvasti tämä Petteri Ruotsalaisen ajatus. Kone ei voi ajatella, kaikki lähtee ajattelusta. Ja tämä on se juttu. Vaikka teknologia automatisoi yhä enemmän rutiinihommia, niin se tekee niistä aidosti inhimillisistä taidoista entistäkin arvokkaampia. Siis luovuudesta, kriittisestä ajattelusta, empatiasta, ongelmanratkaisusta. Nämä on niitä asioita, joihin kone ei pysty ja joissa meidän arvo tulee olemaan tulevaisuudessa. Eli miten me voidaan sitten auttaa erityisesti nuoria navigoimaan tässä kaikessa? No, tässä on muutama ihan konkreettinen vinkki suoraan oppaasta. Ensinnäkin, opetellaan näkemään tekoäly työkaluna, ei minään mystisenä voimana. Toiseksi, ymmärretään ja tehdään selväksi sen rajat. Se on se papukaija, se vain toistaa oppimaansa. Kolmanneksi, puhutaan tästä aiheesta ihan käytännönläheisesti, ilman turhaa hypeä tai pelottelua. Ja ehkä kaikkein tärkeimpänä, kannustetaan nuoria ja itseämme arvostamaan sitä omaa uniikkia ajattelua ja luovuutta. Se on meidän supervoima. Ja lopetetaan tähän yhteen todella pysäyttävään kysymykseen. Eli kun koneet oppivat koko ajan lisää, niin mitä meidän ihmisten on oppittava uudelleen? Tämä on ehkä se tekoälyn suurin haaste meille. Se ei olekaan tekninen, vaan syvästi inhimillinen. Mitkä on ne taidot, mitkä on ne arvot, joihin meidän on pakko keskittyä, kun koko älykkyyden käsite on murroksessa? Jätän teidät miettimään tätä. Kiitos kun olitte mukana.